I am a Finn. Olen suomalainen. Where do you live? Missä asut? I live in America. Asun Amerikassa. Do you like it here? Tykkäätkö olla täällä? Finland is a wonderful country. Suomi on mahtava maa. What do you do for a living? Mitä teet elääksesi? I work as a translator, businessman. Työskentelen kääntäjänä, liikemiehenä. I like Finnish. Pidän suomen kielestä. I've been learning Finnish for 1 month. Olen opetellut suomea 1 kuukauden. Oh, that's good. Oho, sepäs hienoa. How old are you? Kuinka vanha sinä olet? I'm 30 years old. Olen 30-vuotias. I have to go. Minun pitää mennä. I will be right back. Tulen kohta takaisin.